Dodi, moro. Elikkäs nyt on kisat ohi ja finaaliin ei päästy. Vähän jäi kaivertaan se, että varmaan oltiin siinä hyvinkin lähellä sitä finaalipaikkaa jälleen kerran, mutta nyt ei riittänyt. Mutta homma jatkuu parin viikon päästä, että mä otan nyt 2 viikkoa tässä ihan lötköä ja pikkasen treenailen siinä ja annan itseni palautua tästä hommasta. Ja tänään lähdetään tonne afterparteille vetään sokka irti. Ei oo joulukuun jälkeen käyty missään tuulettomassa. Hyvä käydä pyörähtää vähän jossain ja ottaa vähän rennommin tässä. Mitä kisoihin tulee, niin kaikki meni hyvin. Kondiksen puolesta värit oli kerrankin nappiin. Se oli aivan mahtavaa, että me saatiin ne vihdoinkin kohdilleen. Esiintyminen oli hyvää. Lihasmassa olisi saanut varmaan olla enemmän, mutta se on seuraavan 2 vuoden projekti se sitten. Hyvillä mielillä lähdetään jatkaa, rakentaa uutta pakettia ja viemään eteenpäin tätä settiä. Kisojen jälkeen niin käytiin syömässä ja ylihän se meni että Expolla käytiin vähän aikaa pyörimässä, mutta sitten Masu sanoi, että nyt lähdetään kotiin ja että juominen alkoi sattua pattaan, kun otti pienenkin huikan vettä. Sitten Oplalle ja nukuttiin 3 tunnin päiväunet tossa. Nyt sitten vähän varovaisemmin syömään. Ei siinä mitään. Seuraavaan kertaan sitten mä kirjoittelen tarkempaa rapsaa tästä kisahommasta tuossa alkuviikosta, sunnuntaina alkuviikosta. Silloin.